Moi! Mä olen Ulpu. Mä oon 25-vuotias hyvinkääläinen hieroja-opiskelija. Ja mä tykkään maalaamisesta. Mun yksi unelmista olisi pitää joskus oma näyttely. Ja yhden illan säädöt ei kiinnosta. Moikka! Mä oon Leo, 22V. Työskentelen Uudenmaan liitolle. Ja mä oon mukana semmosessa projektissa kuin Helsinki Smart Region. Etsin jotakuta, jonka kanssa ulkoiluttaa koiria ja kuunnella jatsia. Moikka! Hei! Olit sä Malla? Joo, hei! Yes. Malla Särkkänen, hei! Hei! Hei. Sori, onks mä jotenkin myöhässä? Ei, mä olin vaan ajoissa. Tykkäät sä kikhernesalaatista? Mä tilasin meille sellaiset. Okei. Okay. Joo. Mä oon kuullut, että se parantaa hedelmällisyyttä. Mistä tulikin mieleeni, että mulla on tämmönen 5-vuotissuunnitelma. Ja mä haluan nyt heti tähän alkuun sanoa, että mä haluaisin miehen, jonka kanssa mä voisin tehdä lapsen. Ai niinku nyt? Mä en haluaisi talvilasta. Mutta jos me tässä nyt ensi alkuun tutustutaan, niin me voitais sitten asettaa tavoitteeksi vaikka ensi kesä. Ensi kesä? Joo. Niin. Tää on vitsi. Eikö niin? Onks tää sulle joku vitsi? Ei. Siis... En mä tarkoittanut sitä silleen. Voidaanko puhua jostain muusta kuin lapsista? Okei. Harmi. Mä luulin sua kypsemmäksi. Mulla ei tässä nyt oo aikaa, jos et sä nyt tosissas. Mut oli kiva tavata. Malla. Kiitos. En mä tarkoittanut sitä sinne. Sulla oli tuossa nää kikhernesalaatit. Niin, me oltiin pelireissulta tuolla Puolassa ja se jo joskus 2013-2014. Tai ei kuoli 2013, joo. Mut se olikin hyvä reissu, se on Jupi. Et ihan hirveät vittu perseet siellä. Jupi on muuten hyvä jatka, mä oon tuntenut se ehkä joku yli 8. Ei kun siis jotain semmoista. Mun pikkuveli, niin se on pelannut nuorempana jääkiekkoa. Peleissä. Ei, kun me ollaan tunnettu 8 vuotta, jos me ollaan sit pelattu 7 vuotta yhdessä, niin joo, näin se kyllä on. Hei, otat sä vielä jotain? Mä tarjoan. En mäkin, jos en mä. Tää riittää kyllä. Eihä. Musta tää ei nyt oikein toimi. Taidan nyt lähteä. Kiitos Vinistä ja seurasta, mut mä lähden nyt. Hei, come on, mut mulla on juttukin kesken vielä. Moikka. Thank you.
sun on.